Tervetuloa kaikille uuden MyTeam-jakson pariin, Soratin 25, ja tänään meillä jatkuu vielä viimeisiä kilpailuja mennään F1 23 Season 5 tässä MyTeam-sarjassa. Ja tänään meillä on luvassa kauden viimeinen sprinttiviikonloppu Brasiliassa, ja tätä mä odotan innolla, koska Brasilian rata se on vaan niin hyvä. Ja jos et ole vielä käynyt katsoa Meksikon jaksoa, niin käykää se nyt ennen katsomassa, koska nyt saatte spoilereita. No, toka vikalla kierroksella meillä sitten Turbocharger sanoi itsensä irti, ja se sitten vaikeutti meidän tekemistä tossa lopussa, mutta ei mahan mitään. Me voitaisiin nyt vaikka ylipäätään loppukauteen nyt ottaa kaikki uudet osat meille tähän käyttöön, koska meillä nyt on niitä käytettävissä, ja toivotaan vaan, että ei enää ylimääräisiä tommosia DNF-ia tuu, koska me johdetaan MM-sarjaa vielä. Meillä on 20, monenko pisteen ero tuo nyt on, 23 pisteen ero Russellin, ja periaatteessa, jos me tänä viikon loppuna saatais yli 52 pisteen ero Russellin, me voitais varmistaa mestaruus, mutta se oikeastaan tarkoittaisi sitä, että Russellilta pitäisi sprintissä tulla 0 pistettä meidän voittaa, ja sitten kilpailukin Russellille ehkä muutama piste maksimissaan, ja meidän pitäisi voittaa se, niin silloin me oltais mukana, tai vielä voitais varmistaa se tässä kilpailussa, mutta se todennäköisesti menee portimaahan, jos me vaan ajetaan hyvin, mutta mennään vaan kalenterissa eteenpäin, ja otetaan teidät sitten taas aikaajoissa mukaan. Siis oikeasti tässä, kun mä kuvan teille tätä jaksoa nytten, niin ajetaan, tänään on lauantai, niin ajetaan Saudi-Arabian kilpailu. Ja nyt Formula 1:ssa tapahtuu paljon juttuja. Siis mä jo viime jaksossa puhuin siitä, että Red Bullilta Verstappen olisi huhujen mukaan lähdössä Mersulle. Niin nyt vaan niinku entistä enemmän pistetään niinku bensaa liekkeihin. Koska nyt tuli uutinen, että, tai BBC on saanut jotain sisäpiiri-infoa, että niinku Helmut Marko ei olisi Australian kilpailussa edes mukana Red Bullilla. Ja sit Verstappen on kommentoinut siihen, että jos Marko lähtee, niin kyllä se on aika todennäköisesti, että hänkin lähtee. Niin nyt on jotenkin tosi, että niinku tosi isossa katastrofissa on nyt toi ite Red Bullin talli tällä hetkellä. Siis omalla tavalla olisihan se hienoa Verstappen nähdä Mersun värissä. Siis se ylipäätään, että Ferrarille menee Hamilton ja hänet korvaisi Max Verstappen, niin Oisa se aika siistiä, mutta katsotaan nyt. Kuitenkin mä vähän pelkään, että tässä ehkä kuitenkin on vaan kyseessä tiettäkö semmoista huomioa, tai silleen, että tottakai Red Bullakin tosi niin kuin ikävistä asioista ollaan nyt puhuttu, niin kuin Hornerin tapauksessa esimerkiksi, niin kuin, en sano, että Hornerin takia, on se tosi ikävä, mitä Horner on, jos on tehnyt, niin näin, en todellakaan ole niin kuin sen puolella siinä, mutta sitten taas kaikki noi muut hommat, miten nyt on niin kuin tää ylipäätään Red Bullin alkukausi, miten se on vaan räjähtänyt siellä. Mutta Q1 ollaan ajettu. Okei, siellä on Gasly top 3. Totta kai vasta Q1, niin eihän tää kerro vielä mitään. Ja Sainz ajaa kyllä hyvää vauhtia, että siellä nyt on 60 meitä parempia. Mutta kattokaa, miten tasasta tässä on niin kuin esimerkiksi sijasta 5 aina sijalle 17 asti. Ja nyt on muuten aika iso, että Haasit tippuu tässä. Että molemmat Alfa Romeot on mukana, mutta Haasit tippuu, niin Haasilta iso pettymys. No niin, tuossa Q1 me tehtiin kierroksen aikana kyllä paljon isoja virheitä. Nyt kun vaan ne vältetään, niin mä uskon, että me voidaan saada paljon parempikin kierros. Esimerkiksi tää 1-2 Senna S-mutkat, niin meillä meni tosi huonosti äsken. Ja nyt kuten nähdään, niin kyllä siinä paljon paremmin se loppujen lopuksi meni. Ja nyt sitten päästään näkemään ykkössektorissakin. Nyt se kuitenkin miinuksen puolella on, vaikka se ei paljon ole Magnusseni vastaan, mutta se on silti miinuksen puolella. Viimeksi oli meillä plussan puolella, niin se ei ollut kauhean mukava, mutta taas tässä meillä menee vähän pitkäksi jälleen kerran tämä mutka. Mä en nyt ymmärrä, miten tämä meidän auto olevinaan käynyt tarpeeksi tohon. Mä kyllä laskin kyllä aika radikaalistikin noita siipiä, mutta se on vaan lähinnä sitä kilpailua varten sitten, koska me tiedetään, että suora vauhtikin on täällä Brasiliassa yllättävän tärkeä. Niin jos se auttaisi meitä pikkusen siinä, ja pitää muistaa, että meillä on sprinttikin kisa, niin sekin on tässä se oma juttusa, mutta nopein kakkossektori, ainakin kartan mukaan, niin kelpaa 40 Magnussenia nopeampia. Ja kyllä mä veikkaan, että tää kierros nyt ihan ok sitten on vaikka verrattuna siihen Q1 kierrokseen, mutta nyt kato tiukalla linjalla. Ja kyllä se parempi oli kuin Q1, mutta se riittää meille, okei, sijalle 3. Nyt oli positiivinen juttu, mutta onko tää siltikään lähelle parempaa kuin mitä vaikka Sainz veti Q1, mitä se oli? 6.2, kohan se oli, vai 6.3? Me 6.5, ja tasasta on. Me ollaan tuhannesosan päässä Verstappenista, ja muutenkin sadasosan päässä Norriksesta, mutta
aikajot, nämä on todella tasaiset Brasiliassa. Top 10 3,5 sisällä. Ja Sainz tippuu. Sainz tippuu ulos. Miten toi on edes mahdollista? Vähän ennen tuota vikamutkaa me osuttiin vähän tuohon mikä nurmikko, ja se kyllä pilasi mun jarrutustyylin tossa ihan kokonaan, mutta viimeinen suora, onko tää kierros mistään kotoisin, ja se on, ei tainu ihan Verstappeni eteen mennä, P8. Me tehdään tästä meidän loppukaudesta kyllä vähän vaikee, pakko se on myöntää. Well, the weather is not looking good today. We're expecting the downpours to continue into today's sprint. This will make for some very tricky conditions for all the teams. Let's run you through the driver grid order for today's exciting sprint. Lando Norris will lead us away from pole position, just ahead of George Russell, who starts this event from P2. As we continue through the rest of the grid today, we have Verstappen, Bottas, Tsunoda, Leclerc, Liam Lawson, The Flying Finn, Joe, Gasly, Drugovich, Sainz, Magnussen, Ocon, Doohan, Albon, Teo Porsche, Helga, Oscar Piastri, De Vries, Sargeant, and Lance Stroll brings the grid to a close. Which of these drivers will get pole position today? We'll soon find out. A warm welcome to Anthony Davidson, who's beside me in the commentary box today. They've been involved in a number of costly incidents lately. That's got to affect their mindset going into this race. Certainly confidence is an important factor. And every time you're involved in an incident, it's not just the car you damage, but that confidence as well. But all the top racing drivers are able to tune that out when the race gets underway and focus on the job at hand. Okei, kuten me nähdään, niin vettä sataa jälleen kelaan, se on Interkeli, ja siellä oli jännä taas, top 4 oli kaikki taisi olla 10 sisällä, me kaikki top 8 oltiin ainakin 20 sisällä, että tosi tasainen aika on jälleen kerran. Se jos me ei oltaisi tehty sitä pieni jarrutusvirhettä siinä lopussa aikajoissa, niin ehkä mekin oltaisi voitu olla ihan hyvin taistelemassa sitä top 5 paikoistakin, mutta se on nyt ajettu asia, ja mä pistän bensaa vähän vähemmän, tämän mukaan toi vesikeli myös vesisäde loppuisi vielä ennen sprintin loppua, joten saa nähdä miten käy, mutta mennään me ainakin sprintin pariin. Kyllä toi wheelspinni tapahtui aika paljon, ei nyt ollut niin hyvä startti mitä ehkä yleensä ollaan saatu, mutta Bottakselta ainakin huono startti. Hän jättää meille tämän tämmösen kivan raon, mistä me voidaan yrittää mennä, mutta Leclerc on just siinä vähän ikävästi meidän eessä, että me ei voida hakea sen paremmin ja nyt sit vaan varovasti ja olipa niinku, siis varmaan ensimmäistä kertaa pitkään aikaa me saatiin tämmönen startti, niinku ihan oikeesti. Milloin viimeksi me ollaan startissa ei noustu eikä hävitty yhtään sijoitusta? Tai voi sanoa oikeastaan, että milloin viimeksi me ollaan startissa ei olla noustu sijoituksia? Ei me olla hävitty varmaan niinku moneen. Tähän voi aina hakea pienen ohitusyrityksen, koska Lawson, hän jättää meille sen tilan sinne ja noustaan nyt vähän paremmin näillä pistesijoituksilla. Nimittäin Mercedes on noussut sprintin kärkeen ja mä veikkaan, että se on nimenomaan se Russelli, mutta jälleen kerran tehdään samanlainen, mitä Lawsonille äsken, niin myös Leclercille ja otetaan siitä taas yksi sijoitus ylemmäs ja ollaan enemmän pisteitä meille, niin kyllä kelpaa. Tässä vaan jarrutuksen kanssa pitää olla tosi varovainen. Kyllä tää niinku, ei tää setuppi ole suunniteltu vesisadetta varten. Tää niinku, se tuntuu jo tässä tosi niinku siltä, että kyllä tosi varovainen pitää ton kaasujalan kanssa olla, mutta Russell ottaa nopeamman kierroksen, eli hän johtaa tätä sprinttiä tällä hetkellä, mutta 8 kierrosta, se ei ole paljon, joten pitää progressia tehdä mahdollisimman nopeasti. Ulkopuolelta aikamoinen linja oli, mutta ei tuokaan ihan mahdoton olisi ollut, mutta jälleen kerran, tuo on kyllä aika
Aika perus toi homma, että lähtee tohon hakemaan tuon ohituksen noin, mutta... Seuraavaksi sitten Valtteri Bottas. Alkukausi näytti siltä, että Bottaksella ei välttämättä Ferrarilla vauhtia löydy, mutta... Sitten mitä enää pidemmälle kautta ollaan menty, niin sitä paremminhan on tullut sujut ton auton kanssa. Nytkin niin on vaan 5 pisteen päässä Leclercistä MM-sarjassa. Ja näillä niin kuin suorituksilla, joissa vaan ajaa kauden loppuun asti, niin kyllä se vähän voi näyttää jopa siltä, että Bottas olisi se parempi Ferrarin kuljettaja tällä kaudella, mutta nyt meillä ainakin jarrutus menee hyvin pitkäksi, niin yritetään nyt vaan hoitaa tää kunnolla. Tsunoda pääsee siihen lähelle, ja oli kyllä hyvä ainakin, että vähän sitä bensatin pois, koska ei tuo näköjään edes lähde laskemaan tässä vesisateella muutenkaan, mutta Tsunoda yrittää hakea sinne sisäpuolelle ohitusyritystä, mutta me saadaan vielä pidettyä tää sijoitus tässä vaiheessa, ja näissä mutkissa sit pitää yrittää saa sitä Bottastakin kiinni. Varoa varsinkin noita tilanteita. Mitä? Mikä tommonen oli? Sanotaan, että ei tommosia tilanteita kyllä mulla tapahtunut paljon. Miten toi auto lähti vaan yhtäkkiä? Mut sekin, että vaikka me tiedetään, että F1-24 on jo tulossa. Ja näin. Mä haluan silti vielä niinku... tästä pelistä niin kuin positiivisia se, että niin kuin, tämä ohjattavuus, minkälainen se on tehty ohjaimellekin. F1-22 pelissä tossakin, kun me nähtiin, että mulla lähti toi auto irti, en mä siinä viime pelissä olisi mitenkään voinut pelastautua. Se olisi ollut, mä olisin todennäköisesti ollut seinässä. Mutta tässä pelissä, kun toi ohjattavuus on tehty niin, että ohjaimellakin pystyy oikeasti korjaamaan liikkeitä, niin se on vaan niin kuin iso juttu. Ja parhaimpia asioita, mitä ne EA on nyt tuonut heidän Formula 1 niin kuin hallinnan aikana näihin peleihin. Tälleen ohjaajan pelaajan ainakin vielä toistaiseksi. Nyt me ollaan kyllä sen verran lähellä Bottasta, että nyt vaan varovasti tässä tää ulostulo. Voidaan nyt ehkä mennä kaasupohjalle ja ERS-avulla. Nyt se ohituksen pitää sitten tapahtua Bottaksesta ulkopuolelle. Menee silti vähän pitkäksi, mutta pysytään vielä just ratarajojen sisäpuolella. Noustaan neljänneksi. Noniin, sprintin viimeinen kierros se starttaa tästä. Katsotaan, pystyttäisikö me yrittää hakea nopeinta kierrosta ja vastaus siihen on jo ensimmäisessä mutkassa, että ei. En usko, mutta sitten onkin pidon kanssa vähän enemmänkin ongelmia. Meillä menee tosi pitkäksi tää ja tästä hyötyy Valtteri Bottas. Tosta hyötyy Valtteri Bottas. Ei voi olla totta. No. Vielä onneksi saadaan paikkoja yrittää saada toi ohitus takas. Mutta oli kyllä todella ikävä toi mun pidon hallinta. Tai toi mun pidon menetys kesken mutka. No tää nyt ei auta meitä ainakaan. Tämä ei auta meitä ainakaan. Katsotaan jos vaan saadaan tähän hyvä ulostulo. Näin. Me ollaan kyllä sen verran lähellä, että... Ei, mut nyt meillä ei enää oo kyllä vauhtia. Vauhtia sen enempää. Jos me oltais tää mutka vaan saatu hyvä ulostulo, niin me oltais voitu yrittää saada toi Bottas vielä kiinni, mutta... Oma typerä ajovirhe jälleen kerran kostautuu ja... Me tullaan mitä todennäköisesti olemaan neljäntenä maalissa. Eiku anteeksi, viidentenä maalissa. Otetaan meille 3 pistettä sprintistä. No... On se parempi, että me lähdettiin sieltä 8 kuitenkin, niin noustiin sijoituksia, mutta kyllä se podiumi olisi pitänyt ottaa tästä sprintistä. Ja näin ollen Russell ottaa meitä pisteistä jälleen kerran kiinni. Sprintin tulokset, kuten myös sitten kilpailun lähtöjärjestys näyttää tältä. Russell ottaa mulle 4 pistettä enemmän ja keskittäjiä tässä ei tosiaan nähty. Standingeen kun mennään katsomaan, niin se on 19 pisteen ero, joten... Ai, nyt alkaa näyttää pahalta ja kyllä tuo myös varmistaa sen, että me ei nyt voida tässä kilpailussa ainakaan vielä varmistaa sitä meidän mestaruutta. Mikä on valitettava asia, mutta kattokaa nyt tossakin. Bottas ottaa koko ajan Leclerciä kiinni, mutta mennään kilpailun pariin. Pieniä muutoksia top 10 on tapahtunut. Valtteri Bottas on ottanut 10 lähtöruudun rangaistuksia ja näin lähtee tähän kilpailuun sieltä 14, joten ei todennäköisesti tule näkemään Bottaksen podiumputkea jatkua, mutta positiivista on se, että me noustaan 1 sijoitus tästä, ja tältä näyttää meidän strategia. Tähän kilpailuun mennään soft mediumilla, ja vähän voitaisiin laskea bensaa.
hyvä startti, ainakin just Verstappen otti siinä vähän heikomman startin. Norriskin jää siinä Russellin takia vähän pussiin. Meillä menee renkaat pikkusen hiekalle, mutta nurmikolle anteeksi, mutta me ollaan silti mukana tästä. Okei, no vähän leikattiin tossa kyllä. Tossa kyllä leikattiin vähän mutkaa, mutta ehkä se ei ole nyt niin vaarallista, mutta no meidän pahimmat kilpakumppanit on meitä nytten edellä, että molemmat heistä nyt on ottanut mua koko ajan pisteissä kiinni, ja jos näin tää kilpailu jatkuu, niin ne ottaa mua koko ajan lisää ja lisää, joten tää tekee tästä kyllä erittäin pahan näköisen tilanteen, mutta suuri osa meistä taisi lähteä softeilla tähän kilpailuun, ja päästään sen takia ajamaan aika varmasti tasaisia kierroksia, tai mä ainakin nyt toivoisin suuresti, että Norjassa nää nyt ei mene mua kuitenkaan karkuun paljon, että mä pysyisin heidän kannalla. Niin se olisi nyt niinku iso juttu, mutta Sainz ottanut hyvän lähes. Lähti kilpailu sieltä 10, nyt on siellä 6 jopa, niin hänkin nousi startista 4 sijoitusta, joten toi kelpaa Ratska Racingille. Vielä jos pystytään jollain tasolla taistella sitä tallimestaruudesta, niin noita me just, tommosia nousia me just tarvitaankin. Ja ensimmäinen kierros kun on ajettu, niin Russell johtaa, hän saa pidetty hänen ykkössijoituksensa ja me ollaan kolmantena. Okei, nyt ollaan sitten Norrista kyllä tosi lähellä. Nyt tarvittaa tästä hyvä ulostulo, vaan vähän meillä menee heikosti taas toi. Toi on niin ratkaiseva tossa. Se on 40 se ero kuitenkin, mutta sitten kun se DRS saadaan, niin ei se ei vaan riitä. Kyllä me niinku lähestytään enemmän Norrista suorilla, mutta se ei vaan riitä. Mutta kyllä Norris sen verran lähellä Russelliakin, että ehkä nyt jos vaan pystyisi ajamaan hyvin ton tilanteen, mutta se on nää, niin nopeet nämä mutkat, että se perässä pysyminen näidenkin generaation autoilla niin on, ei ole mikään helpoin tehtävä. Ei, nyt ollaan kyllä ihan liian kaukana. Nyt alkaa vähän näyttämään siltä, että ei välttämättä mene pitkään, me menetetään se DRS heitä vastaan. Joka olisi, sillä olisi katastrofaaliset seuraukset. Nyt me tarvitaan Norrisilta sitä hyökkäystä. Nyt on kyllä Norris sen verran lähellä, että nytkö lähtisi? Kyllä, lähtee ulkopuolelle. Just tätä me tarvittaan. Osumaa tulee Russellin kanssa. Osumaa siellä tulee ainakin. Just tota me tarvitaan nytten. Leclerc kuha ei nyt lähde tässä sisäpuolelle. Ja hyvä. Kyllä mä veikkaan, että ei se osuma ollut kuitenkaan niin suuri, että siellä millä kummallakaan mitään rikki meni, mutta tärkeintä on nyt ainakin, että Norris pääsee Russellin ohi. Russell on nyt kuitenkin se pahempi niistä kilpakumppaneista, mitä meillä on tällä hetkellä vastassa. Kyllä mulla on semmoinen tunnelma, että mä en kyllä noita ota ihan ajamalla kiinni, että kyllä se vaan pitää nyt yrittää antaa Leclerkin ottaa toi tehtävä. Mä menen varikolle. Se on varma juttu ainakin. Ja nyt sitten vaan toivoa, että me pystytään mediumilla ajan loppuun asti. Ei punaisia lippuja, ei turva-autoja, vaan että voidaan oikeasti, jos nyt Leclerc saisi noin kaksi kiinni, jos ne kamppailisi siellä vähän enemmän, hidastaisi heitä. Me päästään kuitenkin nyt tuoreella renkaalla ajamaan ja toivottavasti puhtaassa ilmassa. Se on muuten nyt. On muuten liukaat nää renkaat tällä hetkellä. Varovasti vaan. Mihin me päästään? Me päästään suoraan Sargentin taakse. No sentään nyt ei kuitenkaan ihan noitten hitaimpien. Meillä nyt tässä nimittäin on muutama kierros aikaa, ennen kuin noin muut menee varikolle. Koska jos ne menee siinä, miten mekin ollaan suunniteltu, niin se on vaan meille hyvä. Ei, Sargent ei olisi jättänyt tossa tilaa meille, niin toi piti jättää kesken, mutta nyt iso dive-bombi. Nyt pitää hyödyntää tätä meidän nopeampaa autoa. Tossa olisi kyllä ollut vähän liian kaukkaa haettu ohitusyritys, mutta tästä ulkokuolelta vaan parempi pito. Kyllä kelpaa. Ai että, oli muuten nyt oli upea ohitus. ERS nyt me saadaan ladattua ainakin, se on myös hyvä juttu. Damage onneksi nyt ei saatu sitä Sargentinkaan osumasta DRS käyntiin ja päästään tehty tääkin ohitus. Duhani taisi vähän jättää meille enemmän tilaa, ei taistele kuitenkaan meitä vastaan. Tuo 4 sekunnin ero sitten Hogeri ja Purscheri. Ne kamppailee siellä Albonia vastaan, okei. Oi, siinä ne menee rinta rinnan. Tuleeko osuma? Taitaa ehkä tulla, mutta me saadaan tästä hyvä ulostulo.
Jättääkö Purser meille kummallekaan puolelle tilaa? Myöhäisemmällä jarrutuksella kyllä päästään Purseri eteen. Tää kelpaa meille ja samalla ohituksella sitten Albonia. Oli muuten lähellä, että oltais haettu Hogeristakin osumaan. Ja me tultiin vähän sekoittaa kyllä tätä pakkaa, että siellä nyt on Purser haastamassa kohta Alboniakin, niin isoja juttuja. Mutta Bottas ei ole noussut yhtään sijoituksia tässä kilpailussa. Ainut minkä sijoituksen se on nyt noussut, niin oli se, kun me käytiin varikolla. Bottas on nimittäin tällä hetkellä 13. Nyt on kyllä Bottakselta vähän heikompi ollut tää, mutta saatiin hyvä ulostulo. Ai, me ei saatu DRS:ssä. Ei näköjään kumpikaan ei saanut, mutta nyt siellä on ensimmäisiä porukoita varikolla, Tsunoda ja Lawson, ja ainakin Tsunoda eteen ollaan pääsemässä, se on hyvä. Vähän rengasta vasten Purseria vastaan. Ah niin, onpahan niilläkin. Keiko, niin, katoppa. Tällä kierroksella hekin tulee varikolle. Saa kyllä nyt nähdä, että auttiko tämä meidän aikaisempi stoppi yhtään. Toivottavasti. Nyt on loputkin kuljettajat sitten kärjestä varikolla. Ja kyllä tämä näyttää sitä, että me eteen oltais pääsemässä. Kyllä, me noustaan kilpailussa kärkeen, joten tämä meidän aikaisempi strategia, se toimii. Siellä on Norris Hardella. Aika jännä. Tää onnistuu meiltä erittäin hyvin. Mutta miten kauas Russell tippuu? Russell tippuu tosi kauas. Okei. Onkohan se Russell jäänyt siellä muuten... Tiedättekö... Vääks aikaa sinne niinku varikolle siellä pussiin. Tai sille, että sitä ei ole voitu lähettää, koska siellä on niitä muita autoja tullut. Se muuten voi ollakin. Te näette uusina siitä. Mä varmaan laitan teille tästä uusina siitä ja... Okei, jos on niin käynyt, niin yes. Ikävintä tässä koko hommassa on se, että Leclerckin noin porukka on saanut mua kierroksella kiinni, että sen näkee vielä sen eron, mitä se on, kun niillä on se R&D-lista hieman parempi kuin meillä, tai ne on hieman korkeammalla verrattuna meihin. Niin tossa sen ero vielä vaan näkee. Me tarvittais se meidän turbosize-homma meidän autoon. Mutta mä en ole varma, tuleeko se meille Portugaliin vai tuleeko se oikeasti meille vasta kauden vikaan kilpailuun, niin se on vähän nihkeä, mutta meillä tässä vielä on 4 kierrosta matkaa maaliin, niin me totta kai yritetään parhaamme sen eteen. Ja just kun puhuttiin siitä, että näyttää siltä, että Bottas olisi olemassa se ottamassa se Leclerckia kiinni, niin kyllä tässä kilpailussahan Leclerc nyt menee Bottaksen ohi, jos vaan näillä sijoituksilla maaliin aina asti ajetaan. Meillä ainakin oli tosi heikko tuo ulostulo tuosta mutkasta, ja nyt näyttää siltä, että myös Norris olisi haastamassa Leclerckia ja lähtee sinne ulkopuolelle, ja nyt kun sitten vaan ei tulisi osumaan. Me ei haluta ainakaan Russellille antaa yhtäkään sijoitusta sen enempää. Viimeinen kierros, se käynnistyy tästä kilpailusta nytten. Nyt tarvittaan sitten vaan hyvin ajettu Senna S-mutka, niin me voidaan sitten painaa vaan ERS pohjan, ja Norris sitten... Oi. Tsunoda nousee Leclerckin edelle ja se kyllä näyttää myös siltä, että jälleen kerran Red Bullit ja nää ottaa meille vaan meitä vastaan paremmat pistet. Norris pääsee sinne sisäpuolelle haastamaan meitä. Me ei jätetä tätä loppuun. Me ollaan siinä ulkopuolella vähän, saatetaan ottaa rengas rengasta vasta ja rinta rinnan. Meillä on onneksi sisäpuoli tähän mutkaan, mutta hän saa silti paremman ulostulon tuosta, se auttaa häntä paljon. Me käännytään ja Norris jättäytyy tästä tilanteesta ja tää näyttää erittäin hyvältä meidän kilpailun voiton kannalta. Kamppailu siellä taempanakin jatkuu. Nyt me vaan toivottaisiin, että Sainz pystyisi tekemään siellä vielä jotain, muutaman ohituksen vaikka tekemään, niin ei pistäisi pahitteeksi. Siellähän on nimittäin taitaa olla Russellin takana tällä hetkellä, niin siellä 7. Taitaa näyttää. No en tiedä, voi olla se on joko me tai sitten Red Bull, mikä saa tästä viikonlopusta parhaimmat pisteet, mutta kyllä ne kaikki saa sen verran hyvät pisteet, että ei me niinku... Ei se meidän ero vaan sen paremmaksi kasva, mutta 40% kulunut nämä meidän mediumit ja tänään meidän aikaisempi stoppi oli voittava strategia. Tää kelpaa meille ja 25 pistettä Sao Paulosta, niin kyllä kelpaa. Ai että, vielä 2 kilpailua tällä kaudella. Nyt tää varmistaa myös sen, että me voidaan ensi kilpailussa Portugalissa varmistaa mestaruus, jos me vaan ajetaan hyvin. Kilpailun lopulliset tulokset on tässä. Top 10 meiltä löytyy Raatikainen, Norris, Verstappen, Leclerc, Tsunoda, Russell, Sainz, Gasly, Joe, Ocon. Ei mitään
ei mitään oikeastaan semmoisia erikoisuuksia. Ei käynyt pitkälle siitä, että me oltaisiin saatu toi nopein kierros. Russell tippuu sen myöhäisen varikostopin takia kuudenneksi. Se kelpaa meille. Me saadaan 17 pistettä enemmän kuin mitä hän. Keskeyttäikää ei nähty, joten pienimuotoinen yllätys siinä tapauksessa. Standingit, ne näyttää tältä. 35 pisteen ero on meillä Norrikseen. Russell on siinä pisteen päässä Norriksesta. Ja nyt oikeasti, ensi kilpailuun, kun me vaan saadaan 15 pistettä enemmän kuin... Eiku mitä? Meidän pitää saada... No en tiiä. Mietti vaan sitä, että ennen Las Vegasin GPtä niin kun meillä on vaan 26 pistettä enemmän kuin kummallakaan näistä, niin me ollaan varmistettu mestaruus. Tämän kilpailun ansiosta ainakin Tsunoda on tippunut mestaruustaistelusta pois, joten pieniä muutoksia kuitenkin. Ja Sainz lähestyy koko ajan Leclerckiäkin, niin toivottavasti. Ei vaan menikö Leclerc nimenomaan Sainzi ohi. Taisi kuule käydä niin sittenkin tossa, mutta me taistellaan kyllä vielä Red Bullia ja miksei Mersuakin vastaan, mutta me toivottaan kyllä heille paljon epäonnea viimeisiin kilpailuihin, mutta jos tykkäsit videosta, pistäkää videot tykkästä, arvostasi erittäin paljon. Seuraavassa kilpailussa meillä on mahdollisuus voittaa mestaruus, varmistaa mestaruus, jos ajetaan vaan hyvin ja toivottavasti ajetaankin. Tykätkää, tilatkaa, kommentoikaa ja näkyy seuraavan videon parissa. Soratinen25. Heipä hei!